nyt? Tässä ole hyvä ja syö, niin jaksat töissä. Maistu pahvilta. Keitti vammutsi. Siis ei. Me ei voi uskoa tätä. Ei. XD. Ei. Juu. Ei. Vau, vähän siistii. Ilman sukkia mene perintösohvassa. Niinpä. Ilman sukkia oot. Joo, älä välitä. Se on vaan mun tyhmä broidi. Niin, mäkin katsoin niitä alennuksia. Siis ne oli niin ihku, että mä voinut edes käsittää. Siis mennään joku päivä ostaa niitä. Tai no, sopisiko vaikka tänään? No, joo. No, mä en tiedä kuinka kauan ne... Ahuki. Joo, ootapa. Hetkinen. Mä katson... No. Eikö niin, jos se menee tunnin päästä kiinni? Mä tekee läksyt. Ai niin. Se jäi pöydälle. Oh! Ai. Anna mä autan sut. Juu, älä koske muhun. Limaisilla käsillä. Mä pesin ne just. Juu. Joo, moro. Mä lähden. Sekin diiva. Pelle. Mikä tää on? Siisti. Miksi meillä ei ole DVD-soitinta? Haluaisin nähdä. Tää on varmaan ihan huippuleffa. Hei, mitä sä siellä teet? Mitä? Äiti. Mitä? Osta DVD-soitin. Ei meillä ole rahaa sellaiseen. Nouse nyt siitä. Pakko nähdä tämä. Mitähän isä ja äiti ja pikkusisko sanois, jos ne tietäis, että mä tykkään tällaisista jutuista. Mä en kyllä koskaan voi kertoa niin. Mä haluan nähdä tän. Leivy. Ehko. Kansi. Aivan liiku. Leivy. Kansi. Leivy. Aivan ihana. Mä haluan näyttää. Just nyt. Enkä huomenna. Heti nyt paikalla. Mä voin kurata kattoo tää jonnekin. Kellä on DVD-soiti. Mä sekoilis, mä saan näyttää. No niin, ihku mun pääreitä. Ei ikäraja. Mä en oo täyttänyt. Hei, Lörtsy. Voisitko pitää pienempää ääntä? Please. Mikä sulla oli kädessä? Ei mikään. Ei kuulu sulle. Ai ei vai. No okei, moikka. Moi.